No niin, se joku silloin joskus muistaakseni kysyy, että niin savustettuja muikkuja pitäisi kokeilla tehdä, niin tuota siinä on nyt tuo ämpäri tuolla keinnon ja siellä on tuota niin perattuja muikkuja on tuommoisia niin löytyy tuolta kaapasta. Mä oon itse perattu ja siinä suolla on vähän vielä ripsautettu malliksi tuolla keinoin. Niin pannaanhan tuo pönttö lämpimään tuossa ja heitetään sitten tuonne nuo, kun se saa semmosen hyvän alakun lämpimään. Ensin vähän aikaa mennöi tuossa. Niin semmonen tappaus tällä kertaa. Tullaanpahan nyt näitäkin kopaastua, että siinä on noita leppäpuruja. Tuommoinen kourallinen karkeasti, niin pannaan se sinne, että niin sille ainakin sanovat, jotta niin se olisi niinku vartti ja tuota niin sitten töpsen lippua seinästä ja vielä 5 minuuttia ottaa, niin aika hyvin. Ja katsotaan, nuo on niin pieniä kuitenkin, että niin mikä siitä tullaan. Ruvetaanpas kahtelemaan, kokeillaan. No niin, nyt kun sieltä alkaa höyryn nousta, niin tyrkätäpäs nuo ensimmäiset höyryt sieltä pellolle, niin pannaanpa tuosta sitten vartti eteenpäin, niin katsotaan mikä siitä tullaan. No niin, nyt se on siinä jonniakko tekkeytynä, niin katsotaanpa mitenkä se öyhähtää. 10 minuuttia. Vielä kun jatketaan vielä, ei tuossa hätää on. Aukastetaan tuosta noin ja tempostetaan vati sieltä poikkeen. Vaan noin saada väriäkin jonnin verran ja tuota niin suolahan niissä on vaan piällä, että niin ei muuta maastetta, niin ei muuta kuin maistelemaan tuossa. Niin. Katsotaan tuota niin miten näistä tuli ja tuohon kun potut ja semmoset kylykkeen, niin mikä ettei, niin eiköhän siinä iltapalaksi ole. Joo, tämmösiä kannattaa kokeilla. Palataan astialle.